Jep. Tuolla on oikein päiheen. Ja sitten repsottaa tuolla päätökset tuolta oikealla vasemmalla laskutelinen takaa tuon sinisen Korkkari on vähän vedolla. Ot sieltä tänne päin. Pyörit siellä vähän aikaa ja sitten tänne päin lasku. Tulee varmaan aika hyvin, kato, kun sit saat vastatuuleen. Mä liitän. Toivottavasti me ei ole tiellä. Se liitää kyllä ihan mahdottomia tuolla. Totta. Kotiinpäin sit sin itses puolella, me ollaan tässä pahas kohtaa. Niin. Okei. Joo.